tulevaa tänne syväpailuihin. Ja hyvää uutta vuotta. Samoin! Ei muuta kuin pistää menee.
Thank you.
kappaleita. Mikä meininki? Hyvä, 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 hyvä noin keskiviin. Mä antaa mennä vaan. Thank you.
siirrytään vähän rauhallisemmille tunnelmille. Bandin tunnelmiin. Thank you.
yeah. No niin. Kus menee? Kus menee? Selvi, nelin tossa vauhtii ja... Kuulu mitä? Rumpaliin kaipaan sun palveluksia. Alright. Ollaan päästy siihen pisteeseen, että vedetään viimeinen biisi. Toivottavasti te olette nauttineet tästä keskiviikkoa meiningistä. We'll be right back.
Tuuli Kaari. Toinen tuo on kitara. Thank you.
Oh,